harrastukset. Moikka! Kävin kavereiden kanssa pelaamassa jalkapalloa. Tykkään urheilla. Minä en tykkää urheilusta. Tykkään piirtää kukkia ja eläimiä. Oletko hyvin tarkka ja piirrät ohjeiden mukaan? En ole liian tarkka. Piirtäminen on hauskaa. Tark. Aga Toomas, sa oled tark. Toomas on tosi tarkka. Oh sind, Emilia. Tarkka on täpne. Sanni kysis, kas olen täpne ja joonistun reeglite järgi. Okei. Kuidas ma ütlen? Toomas joonistab lilli väga ilusti. Näiteks nii. Toomas piirtää tosi kauniita kukkia. Toomas piirtää tosi kauniita kukkia. Vau, mutta Emilia, osaatko soittaa kitaraa? Sõita kitarri. Se ei saa ju olla õige. Soittaa kitaraa. En osaa, mutta tykkään tanssida. Tanssia. Joo, tykkään tanssia. Voi ei, minun pitää juosta. Juna lähtee kohta. Kiirehdi. Moikka Sanni. Moikka! Miks ta ära jooksis? Kas juust on rongis? Just. Juosta tähendab jooksma. Okei. Kas ta pidi rongi peale jooksma? Just nii. Juna on rong. Kas tead, kuidas öelda soome keeles jalgrattas ja lennuk? Muidugi. Polkupyörä ja lentokone. Selvä.